Ja tosiaan ajatuksena olisi vähän puhua siitä, että mitä on arvo ja mitä niin kuin arvon ajatteleminen liiketoiminnan kehittämisessä tai liiketoiminnan perustamisessa voisi olla ja miten sitä ehkä kannattaisi katsoa, jos on miettimässä yrityksen perustamista tai niin kuin teillä täällä kurssilla, niin ylipäätään yrittäjyyttä tai erilaisia liiketoimintamalleja ja niiden kehittämistä. Ja niin, hyvää yrittäjyyttähän on varmaan jotenkin siellä, missä omat intohimot ja maailman tarpeet kohtaa. Nämä ainakin joku mun mielestä ihan silleen fiksusti sanonut. Ja no ylipäätään se, mitä arvo on, tai miten arvo määritellään, niin se on aika iso kysymys. Ehkä vähän semmoinen filosofinen kysymys, toisaalta kaikkien yhteiskuntien kannalta erittäin keskeinen poliittinen kysymys myös, eli mitä jossain arvostetaan, miten se määritellään. Ja silloin se arvottaminen tapahtuu aina jotenkin ihmisten välisissä suhteissa ja siinä voidaan käydä jonkinnäköistä kiistaakin ja se aina vähän muuttuu, mitä arvostetaan eri ryhmissä tai eri yhteiskunnissa eri aikoina. Sen takia tämä on semmoinen asia, missä on aika tärkeää olla niin kuin yrittäjänkin, on se minkälainen yritys tahansa, niin jonkun verran niin kuin sormi kaiken maailman kehityksen pulssilla, että mihin suuntaan ollaan menossa ja minkälaiset asiat on arvokkaita. Ja pitääkö mahdollisesti jopa se oman yrityksen arvolupausta tai jotain toimintaa muuttaa jossain vaiheessa jollain tavalla. Että jos me katsotaan historian saatossa semmoisia yrityksiä, jotka on ollut supermenestyneitä, niin useinhan ne on tehnyt jonkunnäköisiä muutoksia. Ja se liittyy siihen, että ne on ollut aika hereillä sen suhteen, että mitä arvostetaan. Suomessa on vähän semmoinen, tämä on mun väite nyt, Suomessa on semmoinen aika tosi pöliä tapa hokea, että yrityksen ainoa tehtävä on tuottaa voittoa sen omistajille. Eikö se ole laitettu Suomen lakiinkin? Se on mun mielestä yksi idioottimaisia ajatus, mitä voi niin kuin liiketoiminnassa ja kehittämisessä olla. Se on vähän sama kuin jos sulla olisi joku urheilujoukkue tai urheilija, joka sanoo, että mun tavoite on voittaa. Ilman mitään sen spesifimpaa ajattelua siitä, että miten se pyrkii voittamaan. Ja kyllähän jos sulla on menestyvä urheilujoukkue, kysykää joltain urheiluvalmentajalta, vaikka Henrik Detmanilta, joka valmentaa Suomen koripallomaajoukkoa, että se vastaa teille aina, että tärkein tavoite on se, että seuraava harjoite, joka me tehdään, niin me tehdään se tosi hyvin. Joka päivä me ollaan mahdollisimman hyviä. Ja me pelataan jollain tietyllä tavalla, me pyritään toteuttamaan meidän suunnitelmaa, ja kun suunnitelma toteutuu, niin silloin me ollaan tyytyväisiä. Voitto on sivutuote. Toki mielekäs sivutuote, varsinkin jos puhutaan urheilusta, ja sama juttu pätee liiketoimintaan. Ainakin Johnny Ive, siis Applen päädesigneri, niin kyllä se aina jaksaa vaan sitä jankuttaa, että ei tämän firman tärkein tavoite ole tehdä voittoa. Tärkein tavoite on tehdä hitohyviä tuotteita. Ja sitten tiedätte vielä millaisia ne tuotteet on. Ne on tommosia muotokieleltään aika yksinkertaisia, menee siihen tiettyyn maailmaan, mikä lähtee jostain Bauhaus-muotoilusta ja pyrkii olemaan koko ajan teknologisen kehityksen aallonharjalla tuomaan niitä asioita ensimmäiseksi. Ja sen lisäksi lukitsemaan ihmisiä tiettyyn ekosysteemiin. No, mitä muut arvosta? Ehkä noin kärkeen tulee mieleen liiketoiminnat. Yrityksillähän on arvoja, niin kuin varmaan tiedätte. Siellä on aina joka firmalla jotkut 5 arvoa, jotka on about samat kaikille firmoille. Okei, tämä on vähän kärjistämistä, mutta isoilla yrityksillä on usein semmoisia aika ympäripyöreitä arvoja. Ja se, minkä takia ne on tyhjiä ja semmoista tyhjää hölyä, tai tuntuu siltä usein, ja niistä tehdään vähän vitsiäkin, niin johtuu siitä, että silloin ne ei näy toiminnassa. Ja arvot, jotka näkyy toiminnassa, on sellaisia arvoja, mistä ollaan niinku valmiita maksamaan jotain. Eli silloin, kun joku yritys sanoo, että me toimitaan meidän arvojen mukaan, silloin te voitte katsoa, että okei, onko ne valmiit uhraamaan jotain sen takia, että ne pyrkii todellakin siihen johonkin tiettyyn arvoon. Mutta jos niihin todellakin tavallaan viitataan siinä toiminnassa ja otetaan ne kiintopisteeksi toiminnassa, niin silloinhan ne arvot itse asiassa pystyy olemaan semmoinen majakka, minkä avulla te voitte ehkä johtaa jotain liiketoimintaa paljon selkeämmin. Jos koko organisaatio on ne sisäistänyt, niin silloin kaikki tavallaan tietää, että mihin me yhdessä pyritään. Mutta nyt kun ollaan yrittäjyyden ja liiketoimintamallia ehkä semmoisen
näiden niin kuin uuden yrityksen tai yrityksen liikeidean ympärillä pyörivien työkalujen maailmassa, mitä teillä on ehkä jo esitelty vähän, niin ehkä voitaisiin lähteä siitä liikkeelle, tai siitä mä tuun teille puhumaan, että mitä tavallaan niin kuin arvo ja arvon ajatteleminen voi olla siinä kohdassa, kun ajatellaan sitä, että miten me voidaan tehdä jotain merkityksellistä eroa suhteessa johonkin toiseen yritykseen ja sen tarjoamaan. Eli meillä on yritys, joku toinen yritys tarjoaa ehkä jotain vähän samanlaista, mutta sitten ihmiset aina valitsee jomman kumman jonkun tietyn syyn takia. Niin mikä on se niin kuin merkityksellinen ero, millä me päästään siinä ikään kuin sen kilpailijan ohi. Mutta oli miten oli, niin liiketoiminnassa pyritään aina hankkimaan rahaa sillä keinolla, että tarjotaan jotain jollekin ihmisille. Oli sitten business to business tai business to customer, niin siellä on aina jotain ihmisiä, joille me tarjotaan jotain. Ja silloin sitä rahaa voi sille liiketoimintaan saada sisään, jos ne ihmiset kokee sen tuotteen tai palvelun semmoista, ne on valmiit maksaa siitä. Eli se on tavallaan aika yksinkertaista. Something worth the money. Sellainen, mistä on aina hyvä lähteä liikkeelle, niin on sanojen määritelmistä. Ja nykyään meillä on Wikipedia, erittäin hieno ihmiskunnan yhteisprojekti, jossa määritellään sanoja. Ja raha on tosiaan yleinen vaihdonväline. Sen takia se on ihan hyvä lähtökohta, koska se on arvon mitta. Se on jotain, mitä te voitte vaihtaa johonkin toiseen, ja se on jotain, mitä teidän asiakkaat vaihtaa johonkin toiseen. Eli jos ei pystytä tarjoamaan jotain rahan arvosta ja se raha ei kierrä, niin silloin ei myöskään ole liiketoimintaa. Se on aika yksinkertaista. Mutta rahan kautta me ehkä päästään myös niihin muihin arvon muotoihin, mitkä on sitten kiinnostavia sen kannalta, että voidaan miettiä, että mitä ne asiakkaat oikeasti haluaa, mitä se arvo on, mitä voidaan tarjota. Koska sen pitää olla jotain sellaista, minkä ne ihmiset, on ne sitten B2B tai B2C-asiakkaita, ymmärtää ja pystyy jotenkin ottaa osaksi niiden elämää. On sitten niiden elämää siellä työpaikalla, missä ne yrittää pyörittää jotain hommaa, että tarjotte siihen jotain arvoa sen tueksi tai mikä tahansa se onkaan se juttu. Tai sitten on se niiden ihmisten siinä roolissa, missä ne on perheisiä ja ne yrittää saada niiden lapset jotenkin jonnekin harrastuksiin tai muuta ja pidettyä sen paletin jotenkin kasassa siinä arjessa. Mutta otetaan ehkä semmoinen yksinkertainen ajatusleikki, mitä kautta vois lähestyä, että mitä ne eri arvon puolet vois olla, mitä vois sit miettiä siinä omassa liiketoiminnan suunnittelussa ja kehittämisessä. Eli me halutaan rikkaus, me halutaan ne autot ja veneet. Eli me halutaan ruveta myymään jotain mitä ostetaan, jotain, mitä myydään Suomessa ihan sairaan paljon. Mä ajattelin, että olut olisi hyvä esimerkki. Mä tiedän, että olette opiskelijoita ja olutta myydään Suomessa tosi paljon. Tietääkö joku, mikä on Suomen myydyin olut? Pirkka. Saattaa olla tällä hetkellä, mä en ole ihan varma. Mutta ainakin jossain vaiheessa oli vielä Karjala. Johtuu siitä, että Karjala sai 99 sentillä S-ryhmästä ja sitten se sattuu olemaan siinä. Siinä on taustalla tietyt syyt, neuvottelulliset syyt ja muuta. Mä ainakin luulen, että se johtuu osittain. Mutta mitä muita ominaisuuksia sillä nyt sitten on, jos se on Suomen myydyin olut? Se on aika helposti juotava. Se on tosi jotenkin suomalainen Karjala ja niin semmoinen historiallinen brändi. Se on suht halpa. Mä luulen, että jengi ostaa sitä vähän silleen humaltumistarkoituksia isompia määriä kerralla. Ei. Mutta kuitenkin ne on niinku tietty ominaisuuksia. Helposti juotava, edullinen. Hyvä tölkkipakkaus ehkä. Jotain tällaisia. Sitten me lähdetään miettimään, mitä me nyt sitten tehtäisiin rahaa tässä olutmarkkinassa. Niin lähdetäänkö me katsoa sitä, että okei, toi on kaikista myydyin. Ruvetaan tekemään jotain vähän vastaavanlaista. Ehkä. Voi olla, että me tehdään joku vastaavanlainen. Mutta ei välttämättä.
Koska tästä tullaan siihen, että vaikka mä saattaisin itsekin ostaa Karjalaa ehdottomasti ja olen varmasti ostanutkin monta kertaa. Ja se on niinku tosi hyvä niinku semmonen, mun mielestä se on hyvä mökkiolut. Jos menet kavereiden kanssa mökille, niin sitä voi ottaa sen jonkun pakkauksen mukaan. Ja tulee nimittäin suht halvaksi. Ja sillä on hyvä janojuoma ja näin edelleen ehkä. Tai ei se varmaankaan hyvä janojuoma. Mut kun olut ei ole vaan olutta, vaan on olemassa erilaisia oluita. Ja jos ne syyt sille, että ihmiset ostaa Karjalaa, niin on se, että joo, se on helppo viedä mökille, se on suht edullinen. Joo. Niin se ei ehkä kuitenkaan kerro vielä sitä, että mitä kaikkea olut voi olla. Se kertoo yhden tarinan. Eli mitä myydään silloin, kun pyritään tuottamaan arvoa asiakkaille? No Karjalan kohdalla myydään näitä juttuja. Se on se edullinen mökkikalja. Siinä asiassa ihan toimiva. Mutta on olemassa myös sellaisia oluita, joilla on ehkä vähän erilainen tehtävä. Ainakin mun arjessa tai ehkä viikonlopussa ennemminkin, mutta kuitenkin. Esimerkiksi nyt vaikka joku Brewdogin Punk IPA. Niin se on ehkä tämmönen kiinnostavampi joku pienpanimo-olut. Toi ei enää ole niin pieni, mutta semmosia pienpanimo-oluita on paljon ja niitä käytetään tosi eri tavalla. Ne on semmosia, mitä voi jotenkin makustella ja fiilistellä kavereiden kanssa ja juoda vähän samalla tavalla kuin ehkä jotkut juo kahvia silleen hifistelee, että näitä on kaikki erilaisia ja sit sä voit opetella tätä ja tätä siitä ja harrastaa sitä jotenkin, ehkä tehdä itse tai siinä voi niinku mennä tosi pitkälle, kehittää sitä omaa makua. Karjalan kanssa vähän erilainen. Ja sit jos me mietitään sitä, että minkä asioiden kanssa ne kilpailee. Nyt toi IPA. Voidaan kuvitella Stellan tilalle tuohon Karjala. Stella ehkä toimii jonain tuollaisena kansainvälisenä bulkki-oluen esittäjänä tässä kuvassa. Mutta väitän, että tässä kuvassa on jotain vikaa. Koska ei noin tuollaiset pienpanimo craft-oluet, niin ei nyt suoranaisesti kilpaile sen Karjalan kanssa. Ei mulla ole millään tavalla sama. Joo. Tässä varmaan, että Stella nyt ei taida olla IPAa myöskään. Eikä IPAakaan. Niin, no sekin vielä. IPAn tykkääjät ja sitten on APAn tykkääjät ja sitten on normaali laagerin tykkääjät. Ne on vähän niin kuin oma kategoriansa. Sitten on IPA-hetket ja laager-hetket ja laagerilla on ehkä tietty tehtävä ja IPAlla on tietty tehtävä. Ja jos me ajatellaan sitä niin kuin tämän Karjala-IPA vastakkainasettelun kautta, niin ehkä se IPA oikeasti se kilpailee niin kuin just tämmöisten asioiden kanssa, että puhuin, että vähän samalla tavalla kuin kahviin, niin siinä voi jotenkin makustella. Eli niin kuin muiden harrastusten kanssa. Ehkä jopa jossain kohdassa niin sen kanssa, että menet sä ravintolaan syömään ruokaa vai menet sä maistelemaan niitä mielenkiintoisia uusia oluita, mitä siellä on kaikki erilaisia vaihtoehtoja tarjolla. Ja sitten taas, minkä kanssa Karjala kilpailee, niin se kilpailee ehkä jonkun lonkeron kanssa ja jotenkin vastaavanlaisten siidereiden kanssa, mitä ostaa isoja määriä kerralla. Ja sitten se kilpailee ihan semmoisen elämäntavan muutoksen kanssa, että ei meidän niinku välttämättä tarvitse juoda niin monta olutta. Et ainakin itse en ehkä enää juo sitä 7 olutta niin kuin joskus nuorempana. Niin se kilpailee myös sellaisen asian kanssa, mitä taas sitten ei ehkä niin helposti tapahdu noille ipoille. Ja tätä kautta me päästään siihen, että oikeastaan ihmiset palkkaa aina jonkun tuotteen tai palvelun hoitamaan jonkun tietyn homman. Ja tämä on semmoinen tapa tarkastella tätä, jonka tämmöinen professori kuin Clayton Christensen on lanseerannut. Puhuu tällaista jobs to be done teoriasta. Mä laitoin teille tuohon linkin tuollaiseen
Christenseni vajaa 10 minuutin pieneen luentopätkään, missä se itse asiassa kertoo siitä, että oli tehnyt opiskelijoiden kanssa tutkimusta siitä, että mitä ihmiset palkkaa aamulla McDonaldsista ja miksi. Siis Jenkeissä. Olisiko jollain joku hyvä arvaus? Veikkauksia. Mitä engelstaa Mäkistä aamulla? Amerikassa. Aamupalajuttu. Ei kun kahvi ostaa Starbucksista. Jotain kunnon lihavaa omenapiiriä. Pirtelöä. Ja siellä on tavallaan mielenkiintoiset syyt, miksi ostaa pirtelöä ja miksi sitä ei ehkä jotenkin yleisesti tiedetä. Ehkä se on semmoinen, mitä jengi mielellään huutelee, että mä ostan aamuisin pirtelöä. Mutta joo, pirtelöä, koska sen saa siihen mukitelineeseen. Amerikassa tosi monet ajaa tosi pitkiä matkoja töihin. Sitten jos kippaat aamupalan, sä haluat jotain täyttävää. Se pirtelö itse asiassa, se on aika sellaista chunkia. Sä voit juoda sitä tosi kauan. Se ei ole kuitenkaan juomaa. Ja sit siitä saa hyvä sugar rushin ennen sun työpäivää. Sitten sulla on hetken aikaa hyvä fiilis. En suosittele kenellekään. Mutta tää on tavallaan niinku tapa katsoa asioita. Minkä takia jotkut palkkaa jonkun jutun johonkin jossain tietyssä tilanteessa? Ja sieltä voi löytyä jotain kiinnostavaa. Ja tässäkin voi ehkä löytyä jotain mahdollisuuksia. Itse asiassa pystyykö tuohon tarjoamaan jonkun kilpailijan, joka olisi niin kuin parempi tähän? Ehkä. Se arvo on siellä ratkaisuissa. Ja toi Christensenin lainaus on mun mielestä hyvä. Eli jos nyrkkisääntönä, jos joku tuote tai palvelu ei saa sitä hommaa tehtyä, mihin ihmiset palkkaa sen, niin silloin se hinta, mitä siitä ollaan valmiit maksaa, lähestyy koko ajan nollaan. Silloin siitä ei kannata maksaa. Mutta niitä ratkaisuja voi olla silti erilaisia samaankin haasteeseen tai hommaan, mikä ihmisellä on. Eli ratkaisut voi olla eri tavoin hyviä. Ja siitä, ellei yksi tämmöinen ehkä aika karkean tason tyypittely, mutta tämä on se tapa ymmärtää arvosta lisää. Eli tarkastellaan sitä perustetta, millä ihmiset valitsee jonkun tietyn ratkaisun johonkin hommaan. Ehkä silleen Lidl on halpa. Lidl on vaikea sanoa. Se on halpa, ne huutaa itsekin sitä joka paikassa. Ja se on halpa. Ja se on ehkä se peruste, millä Lidlissä yleensä asioidaan. Toki se voi sekoittua johonkin muuhun, niin kuin esimerkiksi siihen, että se on käytännöllisesti matkan varrella. Ja nämä on kaikki sellaisia arvon ulottuvuuksia, mitkä voi olla samaan aikaan enemmän tai vähemmän läsnä, mutta nämä toimii hyvänä linssinä sen tarkasteluun, että millä perusteella jotain valitaan. Ja millä perusteella ehkä sitä, mitä me ollaan kehittämässä, niin voitaisiin valita verrattuna johonkin kilpailuun. No Lidl on halpa, mutta ehkä siihen, mikä on kiinnostavaa liiketoiminnan kannalta mun mielestä päästään kiinni sillä, että mietitään sitä, miksi ihmiset valitsee jotain tiettyjä tuotteita tai palveluita tai brändejä, vaikka ne ei olekaan se halvin vaihtoehto. Koska silloin ne on pystynyt tuottamaan jotain sellaista merkityksellistä eroa, mistä ihmiset on valmiit maksamaan. Ja silloin meillä on ehkä jotain opittavaa sieltä. No jos vähän tavallaan pilkkoo sitä, että mitä ne tavallaan ne tavat tehdä sitä merkityksellistä eroa on, niin esimerkiksi niillä voi olla jotain ekologista arvoa. Olisi nyt esimerkkinä jalotofu, mutta esimerkiksi viime aikoina on puhuttu todella paljon näistä nyhtökauroista ja härkiksistä ja muista, jotka tosi paljon niiden markkinoinnissa ja toisaalta myös tämä maine, mikä kierrii niin kuin median kautta, niin puhuu paljon siitä ekologisesta arvosta, mikä niillä tuotteilla on. Pienempi hiilijalanjälki. YM. Ja
Tämä on sellainen kenttä, missä on tosi paljon kaikkia erilaisia merkkejä, mitkä sitten viestii siitä, että joku asia on vaikka tuotettu jollain tietyllä tavalla tai jollain tavalla ympäristöystävällinen. On tiettyjä myyntikanaviakin, mitkä signaloi siitä, että joku on ympäristöystävällistä. Joku ruohonjuuri tai jotkut luomuputiikit tai farmers market. Mä en tiedä, onko Suomessa. No ehkä on jotain vastaavasta. Jossain teurastamolla. Sitten tuotteet tai palvelut voi olla käytännöllisiä. Siinä mielessä, että ne on superhelppoja käyttää jotenkin just oikeaan aikaan, oikeassa paikassa, jonkun reitin varrella. Tässä tapauksessa nyt esimerkkinä toi kaupunkifillari saattaa helposti jossain tilanteessa olla niin, että hirveä ruuhka-aika. Se on yksinkertaisesti vain jollain reitillä niin kuin toimiva ja nopea vaihtoehto. Tai sitten voidaan ottaa esimerkiksi joku McDonald's öiseen aikaan. Ei ehkä mitään maailman parhaita hampurilaisia, mutta ne pystyy tekemään niitä hiton paljon yöllä 3 aikaa 2 eurolla kappale. Tai se eurolla kappale, joo. Ja silloin ainoa mikä auki, monella on nälkä, erittäin käytännöllinen. Sitten on eettisiä puolia, millä perusteella joku ratkaisu valitaan. Patagonia on siis tällainen ulkoiluvaruste, vaate, merkki, joka on erityisen tunnettu ja tiedetty siitä, että ne pyrkii minimoimaan kulutusta, olemaan mahdollisimman vastuullinen. Jos te menette niiden nettisivuille, näyttää kaikki tehtaat, koko sen tuotantoketju, mistä kaikki tulee. Ne aina mieluummin korjaa ne tuotteet, kun heittää menemään ja korvaa uudella tai muuta vastaavaa. Ja ne on aina valmiit kierrättää, jos sä haluat luopua jostain tuotteesta, ne on valmiit kierrättää sen Patagonia-tuotteen. Varmaan kaikki muutkin, mutta siis kaikkien muidenkin merkkien tuotteet. Mutta nimenomaan profiloitunut sillä, että he on erilainen kuin muut vastaavan alan yritykset tämän takia, että se on vastuullisempi ja reilumpi. No sitten on erilaista sosiaalista arvoa. Toi Applen kello on ehkä semmoinen statussymboli, mikä erottaa sut muista jotenkin muiden yläpuolelle. Mutta sitten voidaan ajatella ehkä sellaisiakin sosiaalista arvoa synnyttäviä tuotteita, jotka tuo ihmisiä yhteen. Niin kuin vaikka jotkut lautapelit, mitkä tuo jonkun kaveriporukan tai perheen sen yhden pöydän ääreen. Ja se on tavallaan se syy ottaa niitä ratkaisuiksi esimerkiksi siinä, kun mietitään, että mikä olisi hyvä joululahja jollekin. No, katsotaan sellaista tarkempaa työkalua sitten siihen, että miten sitä voi jotenkin kiteyttää, että mikä se arvo tälle idealle, mitä mä oon kehittämässä, tai tälle liiketoiminnalle, mitä mä oon jotenkin parantamassa, niin mikä se niin kuin on. Ja miten sitä voisi ehkä testailla ja iteroida ja viedä eteenpäin. Arvolupaus. Lupaus on niin kuin selkeästi jotain erityistä tarjottavaa, mikä erottaa sen meidän toiminnan tietynlaiseksi. Lisäksi lupaus on jotain, mikä pitää pystyä lunastamaan. Jos me tehdään paljon lupauksia, vaikka tehdään arjessa paljon lupauksia meidän ystäville ja ihmisille meidän ympärillä ja ei ikinä lunasta niitä, niin se ei niin oikein toimi. Se lupauksen lunastaminen kuuluu siihen. Nykyään arvolupaukset tämmöisen niin kuin business-työkaluna tai ajattelumallina on saanut tosi paljon jalansijaa, koska silloin kun mennään digitaalinen kulma edellä, niin melkein kaikki verkkosivut, tosi monien yritysten verkkosivut nostaa arvolupauksen ihan ekaksi jutuksi. Varsinkin jos se on joku palvelu.
mikä toimii sen digitaalisen kanavan kautta. Niin kuin esimerkiksi Spotify, Soundtrack Your Life, ja sitten kertoo, että nämä ja nämä tilanteet, me tarvitaan sulle parasta musiikkia gymille tai aamiaispöytään tai bileisiin tai muuta. Ja siihen se on perustuukin. Se on se, mikä erottaa sen siitä, että mulla olisi kaikki maailman MP3 jossain ulkoisella kovalevyllä. Se on palvelu. Ne on palvelullistanut sen musiikin. Ja ne pystyy ehdottaa kaikkea johonkin tiettyihin tilanteisiin ja auttamaan löytää jotain uusia bändejä, jne. Toki pätee ihan tuotteisiin. Bring everything you need without checking a bag. Tortuga bags. Tuosta voi jo melkein arvata, että joo, ne tekee semmosia reppuja, mitkä on just sen kokoisia, että saat viedä ne lentokoneessa sinne kabiinin puolelle, eikä tarvitse tsekkaa ineen. Ne tavallaan kiteyttänyt sen arvolupauksen heti siihen kärkeen. Desk beers. No, siellä ne pyörii taas ne trendikkäät pienpanimo-oluet. Tää ei varmaan toimi Suomessa, mutta Amerikassa voit tilata niitä sit toimistolle. Vaikka perjantai-iltapäivällä tulee joku lähetys aina. Voi maistella vähän uusia oluita. Eli arvolupaus tavallaan tiivistyksenä niistä hyödyistä, arvoista, mitä se brändi lupaa vastatakseen niihin asiakkaiden tarpeisiin. Ja sitten katsotaan, saanko me jakaa nämä? Joo. Pistäkää kiertää, että saatte paperiversiota. Päästään vähän testaamaan paperilla sit ideoita. Isoilla papereilla. Olemassa tällainen työkalu kuin Value Proposition Canvas. Alko mullekin yksi? Ai se on pienempi. Mä otan tollasen pienemmän. Mä luennoin teille tämmöstä pienemmästä. Mä en tarvitse katsoa tonne slideille ollenkaan. Tää on aika yksinkertainen työkalu, mutta tässä nyt toistuu nämä jutut, mistä puhuin aikaisemmin. Siellä on job to be done, siellä on hyödyt, siellä on arvot. Eli työkalu, jolla voi testailla paperilla sitä, toimiiko joku idea. Jos joku idea ei toimi paperilla, niin ei se toimi käytännössäkään. Okei, jos toimii paperilla, niin se ei välttämättä toimi vielä käytännössä, mutta ainakin paperilla kannattaa testaa ennen kuin rupeaa tilaamaan jostain kiinalaisilta tehtaalta ihan hirveästi jotain rojua. Ja tässä ajatuksena on se, että täällä on selkeästi yrityksen puoli ja sitten on asiakkaan puoli. Ja tämän avulla sun pitäisi pystyä testaamaan sitä, että miten ne kohtaa toisensa. Ja tuolla, missä lukee Value Proposition tuolla vasemmassa yläkulmassa, niin sinne olisi nyt tarkoitus laittaa se arvolupaus vastaavallainen kuin mitä mä äsken esitin. Tavallaan tiivistetty lupaus siitä, että mitä tämä nyt tarjoaa asiakkaille. Sitten siinä on kohderyhmä, customer segment. Aika oleellista, että kun me tehdään jotain, niin se on jollekin. Millaisille ihmisille? Ehkä jopa mihin tilanteisiin. Tai mihin rooleihin. Sitten jos me aloitetaan siitä asiakkaan puolesta, mikä on se oikeanpuolimmainen puoli, niin siellä on ne customer jobs, eli jobs to be done. Mitä on ne hommat, mihin se asiakas hakee ratkaisuja, joihin me ollaan tarjoamassa jotain. Ja nämä voi olla sellaisia, mitä ihmiset yrittää saada aikaan niin kuin missä tahansa tilanteessa. Se voi olla työroolissa, se voi olla perheen sisäisessä roolissa, missä pidät huolta jostain ihmistä, tai se voi olla vapaa-ajalla, jalkapalloharrastajana tai pitkän matkajuoksuharrastajana, tai se voi olla juhlijana tai jotain. Se on hyvä miettiä vähän, että ihmisillä on erilaisia rooleja eri tilanteissa ja niissä on erilaisia tehtäviä. Sitten on olemassa näihin hommiin liittyviä kipupisteitä. Pains.
jotain ongelmia, esteitä, hidasteita, riskejä, mitkä liittyy sen potentiaalisen asiakkaan pyrkimykseen saada jotain hommaa tehtyä kautta pyörimään. Sitten jotain hyötyjä, mitä se asiakas etsii. Ehkä se haluaa saada jonkun asian hoidettua nopeammin tai halvemmalla tai yhdessä jonkun kanssa. Tai hoidettu 2 asiaa yhdessä. Käyty salilla ja luettu kirjaa. Sitten meillä on se yrityksen puoli, eli toi vasen puoli. Siellä on luonnollisesti tietenkin tuotteet ja palvelut, joiden avulla se arvolupaus pyritään lunastaa. Mikä on se meidän tarjonta? Sitten siellä on ne näkökulmat siihen tarjontaan, eli kipulääkkeet. Eli miten ne tuotteet ja palvelut sitten targetoi noita kipupisteitä, mitä siellä asiakaspuolella. Ja sitten tietenkin noi hyötyjen synnyttäjät, eli miten ne tavallaan synnyttää sitä hyötyä, mitä asiakaspuolelta sitten ollaan hakemassa. Tämä on aika yksinkertainen malli, mutta tosi tärkeä, että näihin pystyy vastaamaan jotenkin loogisella tavalla. Ja sitten se on osa tämmöistä isompaa business model canvasta, mitä voisit laajentaa silleen, että sitten siellä näkyy erilaisia juttuja, mitkä liittyy myös kulurakenteeseen ja muuhun tämmöisiin yritystoiminnan ikään kuin peruskauraan, tai peruskauraa, mutta semmoiseen, mikä aina kuuluu kuitenkin mukaan teknisinkin asioihin. Mutta koska se pelkkä paperilla kokeileminen ei oikein riitä, niin ihan muutamia esimerkkejä siitä, miten jotain ideoita voi kokeilla muutenkin kuin paperilla. Vasemmalla Kickstarterissa varmaan aika monelle tuttu semmoinen joukkorahoituspalvelu, missä uusia tuote- kautta yritysideoita rahoitetaan ihmisten toimesta globaalisti sillä, että sä lyöt verkkoon sen idean. Ja ne esitellään käytännössä aina videolla. Näissä tapauksessa siis tollainen yhdistelmä riippumatosta ja teltasta. Sitten siinä on video, mikä näyttää, miten toimii, miten tämä on suunniteltu, millaisiin tilanteisiin sitä voisi toimia. Ja sitten ihmiset voi ostaa siitä itselleen tuollaisen tuotteen, kun se jonain päivänä valmistuu kautta jollain muulla tavalla osallistua sen rahalliseen tukemiseen ja saada siitä jotain hyötyä. No tuo on aika selkeä tapa tietenkin testaa, toimii joku tuote ja voit jopa saada sen rahoituksen ennen kuin sä rupeat tilaamaan niitä sieltä Kiinasta, niitä sun designaamia tuotteita. No, toinen vielä halvempi tapa on tietenkin tuotepakkauksen prototyyppi. Tuollaisia pystyy tekemään. Jos haluaa mennä vielä helpommalla, niin totta kai tuollaisia tuotepakkausten prototyyppejä, semmoisiakin palveluita, missä sulla on mock-up-tuotepakkauksia tai mock-up-lehtiä tai mock-up-näyttöjä netissä, ja sä voit painaa siihen sen suoman tuoteidean. Siis painaa, mutta digitaalisesti laittaa netissä ja näyttää, että tältä se näyttää. Sitten tässä voisi lukea Tanelin maito, jos mä haluaisin nyt kokeilla teille sitä ajatusta, että mitä mieltä olette tästä. Sitten mä voisin kertoa, se tuo vähän enemmän kuin mä oon kertonut. Mä oon keksinyt sellaisen maidon, missä on mansikka. Jos mulla olisi tässä maidon pakkaus ja mansikat ja pieni tarina siitä, mitä se on, niin teidän olisi helpompi ehkä kommentoida sitä, että mitä te ajattelette siitä. Ja mikä on pieni tapa kokeilla jotain asiaa. On olemassa tosi paljon tapoja tuon paperilla testaamisen jälkeenkin sen suhteen, miten voidaan kokeilla jotain ideaa pikkasen pidemmällä käytännössä. Ja aina kannattaa tietenkin oppia ja epäonnistua mahdollisimman nopeasti niiden ideoiden kanssa, eikä jäädä harmittelemaan sitä, että joku ei just toiminut. Se, että joku ei toimi, niin siitä voi aina oppia jotain sen suhteen, että mikä se arvo, mikä voisi toimia pikkasen paremmin tässä kohdassa voisi olla. Ja se on tosi tärkeää, että niitä asioita testaa nimenomaan siellä tuolla oikean puolen, tuolla asiakaspuolen maailmassa. Koska suurin syy sille, miksi jotkut tuotteet tai palvelut epäonnistuu markkinoilla, ei ole se, ettei se insinöörityö ja se yrityksen valmistusprosessi olisi hyviä. Voi olla usein niin kuin
erittäin hyviä tuotteita periaatteessa. Mutta sitten ne ei hoidakaan mitään sellaista hommaa, mikä olisi ihmisille tärkeä. Tai erottaudu millään merkityksellisellä tavalla jostain muusta, mikä hoitaa sen homman. Sen takia se ihmisten maailma on niin tärkeä. Ja tästä tullaan siihen, että Matti Vanhanen ihmetteli viime vuonna kovaa ääneen sitä, että ei voi olla niin, että 100 000 suomalaista insinööriä tekee huonoja tuotteita ja niitä ei sen takia myydä maailmalla. No ei voikaan varmaan olla. Ne voi olla hyviä tuotteita. Suomalaiset insinöörit on tosi hyviä. Mutta niin voi olla, että me ei olla ymmärretty sitä, mikä siellä maailmalla on arvokasta ja rakentaa jotenkin erottautumista ja milloin jotain väliä jotenkin tehtävien kannalta. Me ollaan laitettu pikseleitä kameroihin sillä aikaa, kun ihmiset on ruvennut laittamaan niihin filttereitä niiden kuvien päälle. 2 ihan eri suuntaan menevää kehitystä. Mutta tämä on mun pääasiallinen viesti. Pitäkää sormi sen kuluttajien maailman pulssilla. Miettikää, mikä on arvokasta. Ja testatkaa välillä niiden kokeiluja myös muutenkin kuin paperilla. Onko kysymyksiä? Loppuun. Kommentteja. Saa sanoa, että tämä oli ihan bullshitti. Kiva esitys, mutta varmaan meidän kouluaikana ensimmäinen luento, mitä seurattiin, oli ihan positiivista, niin kuulla taustoja ja megatrendien pohjia ja tällaisia ilman, että tarvitsee kaivaa itse jostain kirjoista ja noista materiaaleista. Okei. Että ihan positiivinen ainakin mun mielestä. Kiitoksia. Hei, kiitos. Mä toivotan teille onnea teidän opintoihin ja tosi siistiä, jos kehitätte jotain mokeita liiketoimintamalleja ja jos niistä tulee vielä joku päivä jotain yrityksiä, niin vielä siistimpää. Ja toivottavasti ne menestyvät, teidän ideat ja yritykset ja toki muidenkin yritysten kuin omien kehittämiset, mitä lähdettekään tekemään. Kiitos.